Rauhanoperaatiomme Afganistanissa, Kosovossa ja Irakissa ovat olleet menestyksellisiä. Naton suurlähetystöihin Kabulissa, Belgradissa ja Bagdadissa sataa kukkia ja korusähkeitä. Rauhanoperaatiomme turvaavat kansoja, joilla ei ole kaapelitelevisioita. Ne turvaavat lukutaidottomia, jotka eivät tunne demokratiaa ja sen siunausta. Ne turvaavat vapaan kaupan maanteillä, ilmassa, merellä ja avaruudessa. Tämä kalusto soveltuu erityisesti kansallisiin levottomuuksiin.